Aha, terve vuo. Sunnuntakki iltapäivää. Tähän se kohta. No, kohta jo vettiä vielä viio. Käyn tuossa tässä tiellä käppäin. Vähän eri puolelta nyt niiden tulee. Mä en tuolta tietä pytki sitten mehtiä myöten siellä autioita paikkoja, niin pois poikkeen sieltä. On ihmeen lämmin. Tämmösiä joskus muistan, kun oli puimakoneella puittiin, niin on lämpimiä sykkyjä. Joskus sattu. Mun asti potatin nosto oli tässä minun syntymäpäivän seutuen. Ihme kuus on tuo harukka. Kuituja tulis, pikku tukkia tulis. Tämä kissas, tämä tyhvä tässä, niin harvoin. Pitäisikö tuo ensin harjoitellessa? Vetten nyt tuota katoutta. Jos puita ottaa. Nyt tästä tiestä on semmonen tullut kuin pitää, eli nyt ne on ne mursket tuolla alla, kun ohutta tuli tähän pialle, niin nyt ruvennan sittoutumaan tähän. Vuosi mä en. Hei. Vähän aikaisemminkin vuonna, mutta kenet parempi. Parempi myöhemmin kuin milloin. Kuka hirvi kärpänen tässä jo. Ohta. Oi. Hetkinen, no viime viikon loppunahan minä ajoin noita pyhänä noita energiapuita. Pitää soitella sille, että onko joku tuossa kartellin mänössä, jotta eivät. Mutta ne on raneekin, jotta eivät ole. Vaikka on sille tuota energiapuuta, niin eivät ole hyvin ottautuna siellä. Onko tässä nyt jokki tuossa? Öljyhinnan lasku, jotta perkele kun lentää ohutta. No niin, perkele no. Nyt tuli kyllä ihan surahti iso hirvikäyt. Perkele. Tuolla on puita kuva. Kuituja tekee. Ymmärtänyt, että niistä olisi kysyntää on energiapuille. Mikä se nyt on juttu? Ei. Kelepo perkele. Mikä siinä nyt on? Minkä eilä tämä on? Sitten öljyhinta laskenut tietysti. On se nyt tietysti vähän noussut. Tietysti. Tietysti noussuthan se nyt on tietysti. Heinä on minun kasaan. Kakas kasani, kakas rasa. Siinä niitä olisi. Kuituja tekemään pesis. Siinä olisi energiapuuta. Kun on halukkaita ostajia. Mä niskassa jos sirinen kuuluu. Kengät sirisi. Tää kyse. Täällä on näitä mökkiä aikoinaan ollut. Tuhkatiheessä on mökki. Tässäkin on ollut aikoinaan niin asunto.
Näkkynen pitää sinne näkyä. Tuollahan ne on. Sitä on minä joskus videolla tänne tässä uunin paikkaa. Missä kohti sinne on? No. Tässähän se nyt oli. Tässä ei tappaksa ollut niin. Tää on tuossa, on tuolla näkki. Eikä olekaan. Tässä sen piti olla. Tää onkin. Se on jo vaikka jo niin metittynyt olla tässä selvä. Missä kohti se nyt on? Tuollahan se on pakko olla. Tähän sen. Pääsisikö tästä yli tästä ojasta, ylipäästä perhan? Mennäpäs tästä syvää ravioja, oviraja. Ravioja, oviraja. Mökkiä on ollut siellä tiellä aina. Mökin paikkoja. Tässä on ilmeisesti ihan asutusta sillä tavalla. Täällä on raunioita, on kivraunioita, niin täällä on ollut varmaan vähän yritetty viljelläkin. Ilveelläkin. Mihinkä kohti? Tää on hävinnyt jo se talon paikka niin hyvästi. No helvetti. Täällä on raunioita. Täällä on joskus ollut jotain. Tässä on se talo. No perkele. Nyt on vielä hävinnyt nyt niin yhdettömmin. Ja meillä oli ne uunin paikka on jäljellä. Ei se tiellä asti ennen. No minnekin se on hävii? Tuolla on vielä savottajätteet. No perkele. Minnekin se nyt on hävinnyt? Se mökin paikka. Niin näin et. Harventivat tämän. No helvetti. Missä se mökki nyt on? Tänne jo. Muammelaks. Tuolla on. Tuossa. Nyt se löytyy. Tässä. Tässä oli aikoinaan taloja. BB:n on öljyvä olo. Ja hirvikärpäni on jo niskassa perkele. Semmonen on British Petroleum. Perkele hirvikärpäni. Siinä on uuni on tuossa ja mökin jäänteet. Tässä asuu aikoinaan niin minä kun olin ihan pieni silloin. En tämmönen paskakas nyt niin 70-luvun silloin alussa kun me tai silloin kun tultiin tuohon 68. Niin tässä asuu semmonen, siinä on uuni on se. Ove. Siinä on ove. Ja se on mummo lämmitellyt uunia sinne. Niin tämä oli
kaksi. Silloin niin tässä asuu semmonen, se on vielä sukulaisia, niin se Helmin mökiksi sanottiin tätä. Helmi-niminen vanha mummo asuu tässä. Eipä asu, minä olen käynyt tässä mökissä, muistan yhden kerran minä olin pieni. Just muistan, niin käytiin tuosta, mutta tästä ei meiltä monta sattoa metriä ole. Niin käytiin tässä äitin kanssa silloin tässä Helmin luona kylässä yhtenä. Kesä oli vielä, muistan silloin kun mennettiin. Tämä oli ihan niin kuin mökki, eli se asuu se mummo tässä. Sitten kun hävisi mummo, se jäi perikunnalle tämä. Niin sieltähän ei kattoo uusinne tähän. Taisi pärekatto olla. Niin se tietysti kun se katto meni, niin siellä sitten rupesi katto vuotamaan, sitten särkköön no tuon katon pohja tai katon alaiset särkköön. Ja niihin siinä käy, jotta se sitten se yhtenä oli kovana lumtalavenaan, niin oli. Sitten melkein kuupsin, että räjähtänä kassa. Muistan vielä se sukulaiset, niin kesämökkiin näin tätä piti. Siellä alakkuun jonkun vuoden sen jälkeen, kun se mummo hävisi. Mummo siitä hävisi. Ja nyt sitä ei ole mummoa eikä mökkikin hävisi. Muistan vielä, kun se aina meidän kautta, kun siihen ei ollut tätä tietä, ei ollut tuoda. Se aina meidän, kun tänne oikeastaan, no ei autotietä ollutkaan. Tästä oli vaan polku, oli tuosta mitään poikki. Niin kuin meidän luona oli sinne lähin, oli se vanha tie, minkä nyt hiekutin, se oli entinen kylätie. Niin se tuli siitä aina ja sitten lähti niin kuin siitä käy postin. Taisi meille jää Helmin posti. Posti se sitten tietysti asioilleen lähti sitä kautta kierti aina. Sitä kautta aina kierti. Meillä oli vielä aika vihainen, oli siihen aikaan vielä hevonen oli. Vihainen hevonen, niin se oli kaikille muille se oli vihainen tai hyvin äkäinen. Mutta se Helmi mummos, niin se sai aina, se antoi ihan rauhassa, niin vaikka se aijassa oli. Ei se voi mummo tuli vaan mennä aijasta, niin eikö se tehnyt mitään. Muita niin se potki oh turpa, mutta ei se sitä mummoa ei potki. Muistan, en oikein se ulkonäkö ennen, jos valokuvaa näkisi varmaan jo muistaisi ehkä paremmin, mutta muistan vaan, että se pieni mummo oli, joka asuu tässä mökissä sillä. Semmoinen, hänen nämä mökit teillä jää. Teilläkin sitä, että mökkiä on ollut, tuollakin on. Ja tuossa me kun laitetaan yhden autiopaikan ohi. Näitä on näitä mökkiä. Siinä on. Siihen on jäänyt. Viettänä siinä jouluja mummoja. Joulua ja kesiä lähtenä varmaan rakas mökki ollut siinä. Sinne se vaan jääp ne mökit. Sinne ne jääp ne mökki. Se ei niinku minun sukulaisia, mutta ei niinku mummo ei ollut, vaan niinku Helmiksi sanoo. No nimihän se oli. Luonnollista sanoo Helmi, kun hänen nimiensä oli Helmi, niin aika luonnollista, mutta ei niinku mummo ei ollut, mutta niinku sukua kuitenkin. Se on tämmönen, että varmaan tuon vanha mökki on tämä. Very old cabin. Siinä on. Harmi sinänsä. Nätti mökki oli se. Se on sitten. Se on tavallaan kun se pääsee vuotamaan pahasti, niin sitten pehmittää nuo katoaluset. Sitten kun tuli. Milloinkohan olisi romahtanut? Muista, olikohan tämä vielä pystyssä silloin kun tätä tietä 86 tekivät. Ihan niin kuin se olisi vielä ollut pystyssä. Mutta sen jälkeen niin se sitten
Voi olla, että vielä oli. Mutta sitten se ennen ollutkaan. Näin siinä käypi näille mökille. Samanlaisia mökkiä. Niitä on tuolla on ollut. Niitä pieniä mökkiä aina siellä tiellä. Siellä tiellä aina niitä. Semmostahan se on. Aina tessis tuonne. No. Sinne se haipu se mökkiä tuolla. Se on niinku sen perikunnan mua on tässä. Tässä on pienkaistalle muoto. Siinähän ne on. Se on niinku varmaan viljelletkin sillä aikana, kun on noita raunioita siinä. Varmaan joku ehkä lehmä ollut. Mutta ei ne tässä navettoa ei tainnut. Enpä ole varma. Tai sitten ei ole tappotaittia viljellä. Semmoistahan se on vielä. Nämä mökit häipyy ja männävät unhollaan. Sitten. Ne on ne perikuntalaisetkin, jotka oli tuossa. Tai silloin oli se. Oliko ne sukua? Vai mitenkäs se nyt? Mä ostiko ne tuon mökin vai oliko ne niinku. Se perikunto, sitä sukua vähän, se on mun sukua. Mitenköhän se nyt mäin? Jotka on niinku kesäpaikkana. Nekki immeiset on jo hauvassa. Senkin muistan, kun ne oli aina tuolla. Kun se lähin oli meidän sinne, niin ne autot seisoi aina niille. Meidän sinne, jossain siinä pellon kulmalla aina parkissa. Siitäkin aikko. Senkin muistan, kun ne joskus 80-luvulla sille olivat kesäpaikkana. Se mummo hävisi. Mitähän se joutuvasi? Varmaan se 70-luvun alakupuolelta, kun se hävisi. Sen muistan kuitenkin, että se niinku asuu vielä. Kun käytiin tuossa, vai käytiinkö myös sillä tavalla yhden kerran, jotta ne kuhtui ne kesäasukkaat. Ja myös äitin kanssa käytiin tuossa silloin. Kuitenkin, että minä olen käynyt tuossa mökissä silloin, kun se mökki on ollut kasassa vielä ihan. Muistan vähän pikku mökki sen. Kuitenkin sitä on varmasti 45 vuotta, ehkä enemmänkin. Ai. 70-luvun puolenpäin se joutuu, olisiko ollut. Sinnehän sitä haivuttaa, sillä on äitikin on. Sinähän sitä itsekin joskus vielä. Jonakin päivänä. Onko tässä joutunut linkkoon jukalta? Onko linkkoon? Sinähän sitä vaan haivuttaa kaikki. On se jänne, että sitä niinku jälkiä jättämättä häviää ihminen. Kun suhahtaa vaan taipaalle. Joo, semmoistahan se on. Nyt tätä mökkiä tielläkin ollut sitä porukkoa aika paljon. Vislokko karhu. Mäkin taimikko kasvan aika hurja. Tämä ei oo. Meidän on tulla mäillä. Tämä ei oo ennen meidän. Semmostahan se on. Jatketta. Pakaistinttimen. No ei lähde muuta minne. 2 kiloa. Tuolla lentelee pakaistintti. Ja nyt ollaan semmoisella pienemmällä mehtäautotiellä. Aurinko paistaa kuin kesällä. Täällähän minä ajelin silloin tuolla pollalla.
Kyllä, jatketta. Tämä mehtä, missä nyt ollaan, niin tämä oli aikoinaan pelto. Mitähän se oli 90-luvun alussa? Nämä urat, kun tiellä on, tämä on kynnetty. Taitaa vielä olla traktorin renkkaan jäljetti. Arvotkepa, kuka on tehnyt kyntänä nämä pellot. Minähän sen kynsin nämä puuntaimille sille. Nämä ei ole siis meidän pellot. Mä oon se autiopaikan pellot on tässä. Niin minä aikoinaan kynsin setori oli vielä silloin. Setorilla kynnettiin nämä niin helvetin monen mehtähän tässä. Kohta alkaa olla pikku tukki. On jo harventanut. On sitä, kun ajattelee, että aikoo. No niin silloin postissa olin, niin minä iltapäivällä kävin aina sitten kyntämässä tätä näitä. Tuolta sen, sillä on se varsinainen piapaikka sen, että asun tuolla se toinen paikka sen pellot ja nämä kynsin sitten. Et ehkä nyt traktorin jälki on en. Niin montakin tää vuotta. Siinä näkyy vielä minun työjälki. Mä jatkuu tuonne. Se aika isot pellot oli tässä. Sitten istutti vaikka puuntaimet, toinen porukka sitten istutti kuusentaimet. Ja nyt ne on jo tämmöset, nämä kuusentaimet. Helvetin monen mehtä. Tää on ne kasvanut. No mutta lepittiköhän ne api tuolla helikopterilla näihin apulantoon joskus. Taisi olla, jotta levitti. Siinä on. Minun kätteni jälkeä näkyy siinä. Setorilla ja kolmi siipi vältillä kynsin silloin nämä. Se oli ihan peltoa heinä. Ei siinä kukka kyllä ennen heiniä tehnyt. Niin kuin kesänto. Tää monen kymmenen vuotta ollut kukka tehty. Kun eikä tää oli vielä niinku heinikko oli vielä. Nyt on nämä ihan niin helvetin monen mei. Joku aika kun minä olen tässä kulukena, niin yhtä aika usein tein aina tämän lenkin aina. Varmaan vähän sen tekkö, kun tuossa oli välillä niitä elämänmuutoksia, kun isä sairastui se syöpä ja sitten oli äiti kuulija muuta. Niin. Jäi sitten vähän tuo kuntoilukkiin. Niin. Tietyllä tavalla niin sitä niin kun, ehkä se voisi olla, että niin kun unohti vähän itseä, niin kun, jotenkin niin kun yritti paeta. Tai on yrittänyt paeta sillä tuota tekkiä aina, jotta aina niin tavallaan niin yrittää. En minä tuossa sanoa, mutta sillä tavalla. Niin tavallaan sitä ei sitten itsekään ollut. Niin tavallaan nyt minä muutaman vuoksi ne unohin koko liikunnan oikeastaan. Tässä on se audio. Tässäkin on aikoinaan ollut. On vasta kaatunut koivu tuosta. Niinpä on. Niinpä on. On tänne nyt tuo myrsky. Vanahoja koivuja. Niin on katkaisu. No paljana, niinpäs on. No isoja koivuja, ne on kyllä. Niin tässäkin on ollut aikoinaan asukkaat, jopa sähkötkin on ollut. On kauan sitten muuttaneet ja kuolleet. Iso navetta on ollut tuossa. No se on niinku rajanuapuri ollut tämä meidän kanssa. Tuollakin on kuotana puita. Tälläkin, mutta tämä ei siis meidän muoto. Tämä.
siellä on kansakuotana puita. Kuituja tekemään pieni. Ja lumen katkomia on tuolla. Joo. No, no myrsky kyllä kuotana. Oh, tää on tullut hirvikärpäsen perkeleitä. Tämä lenki aika usein tuli kierrettyvää aikoina. Tästä tullut mukava semmonen. Mukava lenkki. Ja siinä sitten tuon tappu. Tappurintelleen. Tosiaankin niin. Semmosta se on. Kaikkihan tätä häviitte ja myökkä. Minäkin hävin kohta. Häviin kauas pois. Tää on iso mehtä tuossa. Tuossa tosin siinä on hyvin kyllä varmaan harvennettuja niin kun tälläkin on sahattu mitä raivattu vähän. Täällä on älikasvuksia raivattu. Tähän se tullaan mutta hakkuu vielä. Sen merkki on tuo kun on raivattu noita ihan hiljattain älikasvusta puu. Mä saattaa olla, että onkin alkaa jo pietehakkuu iässä on. Niin on. Sen se. No, no elikasvukset saavuttu, tähän tullut pietehakku. Näin se on. Näin se on, näin se on nähtävä. Kohta ollaan tuossa omilla mailla. Oun ländissä. Siinä on sitten tullimuodollisuudet on siinä ja pieksi olet puoli tuntia seipällä tuossa rajaa. Ja rajamiehet on tuossa. Terve! Joo, minä pankkamäärän pois. Joo, sittenpä ihan mukavia rajamiehiä. Ei tuossa mennä nyt kuin 3 tuntia tuossa rajalla. Se on kuitenkin pitkät jonot on ja kahtovat paperit kahto. Kaivellavat seipällä persereikki, että onko siellä huumeita ja tupakkia ja onko siellä elektroniikka. Yrittää salaku laittaa peräreijässä videonauhureita. Semmoistakin on tapahtunut. Videonauhureita ja kaivinkoneen kauhoja peräreijässä. Täynnä peräreikä. Tässäpä se on tätä minun harvennusta. Nämäkin oli myöhässä meillä nuo harvennukset. Niin, nytpä se tuli harvennettu vaan viime talven. Katsotaan nyt sitten. Se on kuotana se. Tässä on se kuusi. Tannenbaumin. Kuotana Tannenbaumin siitä. Kuotana Tannenbaumin. Miten iso tuo juurlentti on? Tannenbaumi on siellä. Niin on paskana tämän, kun sitä pitäisi joulukuusta kirvata. Onhan tuo aikamoisen. Se kahtoi. Juurpua kun minkälaisen. Onneksi ei ole tuolla on se sähkölinja. No en tee se tästä etteellä ei ole tuossa se linja. Onpa iso montu. Montusta parketti. Niinpä on. Se. Pitää saada sitä irti ja irti poikki. Tannenbaumin on paiskana siihen Tannenbaum. Tuosta nuo koivut pitäis kohdata, mutta hankalassa on tuo linja mennä tuossa. Ja tuota linjoa venä tämä mä.
On se hipaisu tuo. Hipaisukytkin on ollut siinä. Joo, nytpä sitä ollaan. Omalla tiellä, omalla polulla. Joo. Paljonko on nyt kello? 25:05. Paljonko sä muistatko kukka, paljonko oli kun minä läksin? Alkoiko se 4:30 olla vai? 25 vai miten? Kuitenkin yli puolen tunnin 3 vartin lenkki. Nyt on semmoinen rauhallisempi kävelylenkki. Silti on semmoinen kevyt hiki on pinnassa. Pikkuhiljaa rupeaa taas se mukava fiilis tulemaan tästä kuntoilusta. Tää välillä aina kovemmin vettä, sitä välillä aina tämmöinen vähän rauhallisempi touch. Joo, nytpä ollaan. Tiedä.